Tuo alempana on viimeisten sniperin pömpeli. Heippa! Minäpäs etsin täältä yhtäkkiä liven, että mä näen itsekin, ketä kaikkia tänne tupsahtaa. Ei, Minna, hei! Istuuko Minna vielä altahas? Hei Pauli ja Sari, Anneli, moi! Dudi, minäpäs nyt kaivelen täältä. Tuolta, Dudi, no niin, kyllä. Heippa Hanna ja Sannikin tuli, heippa Sanni. Ja Kattia ja ketä kaikkia sinne tupsahti, Piiakin tuli. Ja Pia, moi! Kumpikin Pia tuli oikein peräkanaan, heippa. Enää en istu uimalta, jaha. Tuliko muovi ihottumaan? Heippa Katri. Oi! Ihana nähdä teitä kaikkia, moikka Tuija. Voi Jeesus naiset. Meillä on tänään kivaa puuhaa. Ja jestas, minä on liveillyt nyt kohta 3 viikkoon, en tiedä, en oo pitänyt kirjaa, mutta oh my god, mä oon nyt ollut huono nainen. Oikeasti. Heippa Sari! Niin, mä ajattelin, että mä näytän pitkästä aikaa vähän pärstää. Mulla on pari jutskua, mitä mä haluan sanoa, ja sitten mä ajattelin, että odotellahan tässä on rauhassa, jos tänne tupsahtaa vielä porukkaa. Mä oon ihan au naturel, ollaan käyty tänään uimas. 1 bucket list asia tehty. Hei Pia, hola! Käytiin meres. Oot pitänyt kesälomaa? No joo, kyllä. Tämä on myös aihe, mistä pitää vähän keskustella. Hennokin, heippa! Mä katson välillä siitä kommenttia, sitten mä välillä katson läppäristä, joka on tuossa vieressä, niin odotellahan aivan rauhassa. Ihana jotenkin ollaan vain, tiedättekö, niin kuin jestas mikä sunnuntai. Happy. Moikka Marika! No joo, eiköhän meillä on ainakin tässä tämä peruskööri kasas. Hei vain kaikille nyt. Oliko lämmin vesi? Oli! Mä oikeesti ajattelin, että ei olisi ollut meres, mut oli. Hei Rosa! Hei ihanaa! Hola, hyvä nainen! No joo. Jos sille tuulelle huvittaa, niin sitten on hyvä nainen. Niin. Tässä näin nyt tällainen kesämekkonen päällä ilman ritsikkoa, itse asiassa ilman alushousujakin. Niin minulla on muutama asia, mitä minä haluan nyt kertoa. Onneksi mulla on kestohälytys 19.5, niin muista oli ihana Minna! Moikka Susanna ja Marja. Ja Katikin tuli, heippa! Niin. Mulla on nyt muutama juttu, mistä mä haluaisin puhua ennen kuin aloitellahan tämä kuiva kukka sekametelisoppa. Ensimmäinen asia. Nyt ensi viikko vielä, niin kuin mun päätöitä. Ja sitten mulla on ensimmäistä kertaa elämässä 4 viikon kesäloma putkehen. Voitteko kuvitella putkehen? 33 vuotta piti elää, että mä saan pitää kesäloman putkehen 4 viikkoa. Mä laitan rastat taas pitkästä aikaa. Mun pitäis vain nyt tässä vähän voidella mun siskoa. Mä en tiedä, Sirpa, onko sä täällä? Mun pitäis voidella mun siskoa, että jos se vaikka niinku sitten sillä ekalla lomaviikolla laittaisi ne mulle. Ihan haluan, kiitos! Ja mä vähän luulen, että toi kesäloma nyt tekee sillä lailla, että me ollaan varmaan aika paljon liikenteessä Jonin kanssa. Niin se tarkoittaa nyt lähinnä sitä, että mä en oikein tiedä kuinka noita mimmilivejä on. Pyrin pitämään joka sunnuntai ja miksi en, kun on loma. Mutta niin kuin vähän sellaisella, niin kuin, sanotaanko säävarauksella, että jos niin kun me satutaan olla johonain reissus TMS, niin silloin minä sitten aina ilmoittelen, että onko vai eikö oo. Et mä vähän luulen, että niin kun sitten kun rupeaa tulemaan syksy ja kauheaa edes puhua asiasta, mutta niin kun sitten kun tulee syksy ja sitten kun rupeaa olemahan taas kuoleman puolella niin kuin tämä luonto ja näin, niin silloin mä vähän luulen, että tää sellainen joka sunnuntainen putki jatkuu taas. Moikka Helena! Oi! Seijakin heippa! Oli vaikka! Mulla on loma samaan aikaan. Nice! Sitten yksi juttu. Moikka Leena!
Yksi juttu, mistä mä halusin kanssa puhua, minkä mä oon mietiskellyt itsekseni ihan omia aikojani, niin mä halusin sanoa tämän vähän niin kuin ääneen, kun mä oon tätä niin kuin kelaillut. Joo, kyllä, eikä ookaan. Se on justiin sen takia, että saakin tehdä extempore. Minä sanon tosi hyvin tuossa sen kommentissa, että ei saa olla niinku liikaa, että ei saa tehdä samaa virhettä, että olisi niinku liikaa juttuja lomalle, se on ihan totta. Yksi asia, minkä mä haluan vähän niinku päästää mun sydämeltä, ja niin se liittyy tosiaan niinku tähän Mimmilään itteensä. Ja se on sellainen asia, että mä oon itse aiemmin niinku kritisoinut vähän niinku, muiden liveilijöiden livejä siitä, että oltaas aivan niinku kirkon penkis istuttaas ja kuunneltaas saarnaa. Ja Mimmilä ei oo sellainen paikka. Ja tässä, no nyt ennen näitä muutamia sunnuntaita, kun mä en oo pitänyt liveä, niin siitä niin kun se aikaisempi aika, varsinkin sen käsitellen yhteistyön jälkeen, näissä liveissä rupesi olemahan tosi hyvin porukkaa, niin kuin rupesi välillä lähentelemään 100 ihmistä ja sehän oli aivan siis mahtava juttu. Mutta siinä oli sitten vähän sellainen niin kuin kolikon kääntöpuoli, että kun siellä oli tosi paljon uutta porukkaa ja mäkin niin kuin olen sen verran aktiivinen somepuolella näissä plannerointiyhteisöissä sun muissa, niin mä niin kuin tiedän teidät, että ketä kaikkia siellä on. Ja sen yhteistyön jälkeen kävi sitten sillä lailla, että täällä oli välillä niin kuin tosi paljon uutta porukkaa ja sitten tuntuu, että kaikki ei tohdi oikein edes kommentoida ja sillä lailla. Ei ne paperiaskartelulivet ihan välttämättä semmosia ollut, mutta mä huomasin itsestäni yhden jutun. Moikka Johanna ja Anita ja Arja. Mä huomasin niinku itsestäni yhden sellaisen jutun, että kun mä niinku hokasin, että on enemmän porukkaa kuin mihin on niinku tottunut. Esimerkiksi tää, niinku, että kun meitä on näin tässä 40, niin on sen verran hyvin niinku tuttuja kaikki ja me ollaan keskenämme tuttuja kanssa. Mä huomasin sellaisen, että mä rupesin niinku rajoittamaan ittiäni ja mua niinku häiritti se ajatus, että niinku on sellaista porukkaa, jota mä en välttämättä tunne, vaikka se oli tosi hieno juttu, niin mä tajusin niinku rajoittavani ittiäni sillä lailla, että jos vaikka joku Anne, jonka nyt varmaan meistä kaikki tietää, Anne heittää jotakin pervoa läppää tuolla kommentissa, niin mä niinku jotenkin kahdesti rajoitin ittiäni, että mä en niinku lähde siihen mukaan, koska on niinku tällaisia uusia ihmisiä livessä. Ja sitten mä oon niinku miettinyt sitä sen jälkeen, että se on vähän niinku kaksinaismoralistista multa rajoittaa ittiäni siinä kohtaa, koska mun mielestä nämä Mimmilän livet on hyvän mielen livejä, sellaisia hyvän tuulen livejä. Ja jos mä rajoitan ittiäni, niin onko mä sitten niinku hyvällä tuulella? Ja sitten että kun mun mielestä kaikki nuo tuolla vähän kaksimieliset jutut on oikeasti hauskoja, niin mä oon nyt tehnyt tällaisen tietoisen päätöksen itseni kanssa, että vaikka meitä olisi täällä 200 joskus, joka olisi aivan tiedättekö, niin minä en aio rajoittaa ittiäni. Mä voin ihan hyvin lähteä siihen sellaiseen vähän kaksimieliseen juttuun mukaan ja mun mielestä se on hyvä, että sellaista kehratahan täällä nakata, koska se kertoo mun mielestä siitä, että me ollaan yksi porukka ja porukallahan on inside-läppää ja näin. Ja mun mielestä ne on hauskoja juttuja ja nyt kun mä esimerkiksi Annelle sanon, tai Annen annoin tässä nyt esimerkiksi, mä en tiedä onko Anne täällä livessä tällä hetkellä, siis mun mielestä Annella on aivan loistava huumorintaju, siis oikeasti aivan aivan mahdottoman hyvä huumorintaju. Niin sitten mä jotenkin ajattelin, että en mä saa oikeasti ruveta rajoittamaan tai hienostelemahan mitään, koska silloin me ei olla Mimmilivessä. Koska Mimmilivessä pitää olla asennetta ja siinä pitää olla hyvää mieltä, hauskaa, kivaa, naurua ja räkätystä. Ja se on mun mielestä ollut sellainen asia, millä mä oon sitten ehkä erottautunut näistä muista planneriyhteisön livettäjistä tai näin. Niin, tässä minä nyt olen omana sakeana itseäni. Joo, kiitos, ihana Pia. Vai? Joo, no niinpä. Joo, no niin justiin näin, tiedätkö Taru?
sun livet on erilaisia just sen takia, kun sä oot, joo, justiin niinku tämä. Ja arvakkaanko se tyhmää, kun te käyttäydyt jotenkin sillä lailla, että sä niinku tajuat vasta jälkeenpäin, että niin, miksi mä oon edes tehnyt niinku näin. Pitää olla Sakia. Se onko Jurvalaane. You do you. Niinpä. Ja sitten paitsi mun on ollut niinku nilluja oikeasti ikävä teitä. Siis te ette niinku tiedättekään, niinku, mulla on ollut oikeasti ikävä teitä. Mulla on ollut ikävä tätä liveilyä, koska tää on mukavaa, tää on kivaa ja tää on jotenkin sellaista, että niinku niin ihanaa vain olla, tiedättekö, teidän kanssa. Ja mä oon jonnekin live sanonut, että niinku, aina kun mä laitan Mimmi-liven pyörimään, niin se on vähän niinku, että tulisitte niinku mun ja Joni työ kylähän, niin jokainen teistä on nyt oikein tervetullut meille tänä sunnuntaina kylään tähän Mimmi-live-touhuhun. Joo, näitä on järkeviä askartelulivejä. Syvä lupaus nyt teille kaikille. Nämä livet tulee olemaan jatkossakin yhtä älyvapaita, sakeita ja sakeita. Joo, se on ehkä se paras sana. Joo, kyllä. Ihania oota. Ihania, voi että! Just näin. Anne on aivan huippu. Niin, no se on kyllä niin maukia muija, että voi! Ei tarvitse peljätä mitä sanoa. No niin, sitäpä justihin. Ollaan mitä ollaan, joskus ei kestä. Niin, sepä justihin näin. No niin, ja nyt mä oon nyt höpöttänyt saipaa. Oliko mulla vielä joku muu juttu? No yksi juttu olisi, ja sitten voidaan aloittaa. Minä sponsoroin Paperimaailma Facebook-ryhmän kesäleiriliveä, joka alkaa nyt niinku huomenna. Ja tää tarkoittaa sitä, että Mimmilas on mukavia vähän aleja ja siellä on uusia tuotteita ja sen sellaista. Niin olet oikein tervetullut kaivelemaan Mimmilas-opin kauppaa, jos siltä tuntuu. Puolen yön aikaa sinne läsähtää taas uusia tuotteita ja näin. No niin, siinä oli tämän päivän kaupallinen osio. Ja se mitä me tehdään tänään on, me katsotaan, että mitä tuolla meidän tai kukkaprässis on. Siellä on ollut yksi aivan jumalaton piooni 2 viikkoa, jeses! Niin, kyllä, kaikkea kukkia! Sakia, niinpä. Niin me katsotaan, että mitä siellä prässissä on tapahtunut. Ja sitten mua ainakin huvittaisi kokeilla, että mitä tapahtuu, jos kuivakukan niin kun, laminoo. Niin kokeillaan vaikka laminoora, muutama kukka. Mä en tiedä oikein sitä pionista, kun sehän oli, mä en tiedä olitteko te silloin siinä yhdessä livessä, niin sehän on joku tällainen pioni, aivan niinku. Joo, niinpä! Minna on kyllä nyt kasketulla pioni. Niinpä. Niin katsotaan, että miltä se pioni näyttää. Siihen me tarvitaan vähän Jonin apua. Ja sitten laminoorahan ja sitten vähän stanssaallahan jotakin, niitä kukkia. Tai katsotaan, että mitä me voitaisiin tehdä niille. Ja sitten kaivellahan näitä junkkisjuttuja. Onko rajoitettu erä se uusi julkaisu? Ei oo. Kaikkia saa niin paljon kuin haluaa. Pitääkö laittaa herätyskello soimaan? Ei tarvitte. Ja sitä paitsi mä suosittelen, että mä aion siis ensi viikolla joka päivä, joka ilta töiden jälkeen pakata tilauksia. Että saan ne liikkeelle just ennen lomaa mukavasti, että ne jää sinne, mä en itse tykkää siitä kauheasti, että mä joudun niitä sitten 2 viikkoa pakata ja siellä ne, jotka on viimeisenä tilannut, niin joutuu odottaa 2 viikkoa, niin se ei ole kivaa kenellekään. Niin joka päivä yritän tilata, pakata. Ja joo, mitähän muuta? Menikö mulla jotain? Minä olen hiljaisempi, Anne, ihana! No mutta silti kiva kun olet täällä. No niin, okei, selvä. No hyvä, joo, kyllä. No niin, onko sulla Joni pelit mihinä kondiksessa? Aukaastaan. Kerkeen. Kerkiekö? Oota, pysy siinä huoneen, mä käyn ottaa Star Warsin. Niin, pari minsaa. No niin, mennään katsomaan mitä tapahtuu. Mä otan vähän nyt teidät mun tää säätää. Tämä on vähän tällainen päivä nyt sitten, että me liikutahan täällä kämpillä. Ja katsotaan, että mitä kaikkea täällä tapahtuu. En oo siivonnut sitten. Et tervetuloa meille. En siivoa. En jaksaa. On hiki, on kuuma. Käytiin uimassa. No niin, nyt mä käännän teidät. Elikkä tässä on nyt Jurvan sanomat. Elikkä tässä on nyt tää kasviprässi. Ne, jotka näkee tämän nyt ensimmäisen kerran, niin tää on mun työkaverin tekemä.
Meidän pitäisi itse asiassa viedä sille mun työkaverille vähän kissinleluja siitä hyvästä, kun se teki tämän. Täällä on nyt 2 viikkoa ollut pioni, ainakin 1 pioni. Mä en muista, eikö me laitettu tänne jotakin lisääkin johonain vaiheessa? Varmaan. Joo, jotakin me laitettiin tänne niin oli niitä pienempiä pionia tuossa. Niin, otas mun laittaa valot päälle, että näkyy vähän. Hei, se ei oo päällä. No niin, lipsuta päälle. No mikä tuo sen valakoon? Tuo. No niin tosiaan työkaverin tekemä. Ja taas Jonilla kylkypytakki päällä. Joo, se on aina. Joo, Joni tulos ja Tarulla vain 1 vaate päällä. Niin on kyllä Jonillakin. Me ollaan tällaisia nudistia. Mä oon joskus Jonille sanonutkin, että mitähän muuta ajattelis, kun me ollaan koko ajan vaan alasti täällä kämpillä. Että me ollaan kai ihan nudistipariskunta. Ei se mitään. Oliks toi nyt taas se? Rumpia pärinää. Minna sanoi, että vittu mä sain kädet, sä aiot ilmoittaa, että tämän jälkeen livet on siistejä, ei saa hörhöillä. Joo, ja sä aiot käyttäytyä, voi ei! Mitä sä Minna musta oikein luulit? Oh my god! Mä yritin hienostella, sillä oli seurauksensa. Minä jatkossa lupaan, mitä en hienostele. Oi, mulla olisi tuolla purkkaa, tekis mieli purkkaa, mutta mä en tiedä, että te ette jaksa kuunnella mun mässytystä. Mies äkäritää loppu, voi ei! Niinpä! Nopeana lemmenleikin, se on kyllä ihan tuttu. Tai siis niinku... Ai se oli siinä! Jaahas! No niin. Nyt sitten naiset. Jeses. No niin, otetaanpas prikat vielä pois. Kattokaa, mä oon laittanut kynnet. Oh my god! Tai siis mulla on oma kynnet. Mä yleensä järsin ne aina aivan päin honkia, mutta nyt minulla on kynnet ja kynsilakkaat. No niin. Sitten ensin otetaan tää pois. No niin. Siinä on edellisen joku. Se on hyvä saakeli samaa säikäri. Onneksi ei voi ei. On se vähän ruskistunut. Miksi? Tuossa on... ai niin joo. Ai en mä muistanutkaan. Mullahan on tuolla myös muitakin, tuolla yhden kirjan välissä. Okei, I like it. Miksi toi ruskee? No tuossa on tuo pienempikin pioni. Jaha, mä oon vain nakannut nämä tähän näköjänsä, että mä en oo sen kummemmin niinku... No olipa fiksua se. Katsotaanpas mitä tää sanoo. Millä mä saan ne nyt irti? Tuo lähtee ihan näin. Tää on siis toi Iiris. Iiris on itse asiassa mun yksi lempparikukkia. Tää on aika hieno tää. Shit, joo. Tää on aika hieno tää. Mä en tiedä kuinka se nyt tarkentaa. Tää on aika ihanan näköinen niinku. Tälleen. Apua. Ei mikään mennyt rikki. Kaikki ne tummuu. Mitenköhän mä nyt tuon saisin? Pitäisikö mun vähän kokeilla? Shit. Se oli kyllä aika... Mä saan varmaan tämän... Onpa se paksu ja iso. Miksi se on noin ruskea? Mitähän siinä on oikein niinku tapahtunut? Onko se ruvennut niinku... Mitä toi? Onko se homea? Tiedättekö te? Pinsetit! No mä käyn hakemaan. No niin. Mä en oikein tiedä mitä tälle isolle on tapahtunut, kun se on niin ruskistunut tuosta keskeltä. Se kyllä... Ei se niinku millekään...
tiedättekö, niinku homeelle haiset tai mitään, mutta siinä on tuollaisia niinku valkoisia pilkkuja tuossa keskellä. Ja siis tää on ihan niinku mun eka kerta, kun mä nyt niinku prässään kukkia. En oo ikinä ennemmin, siis tyyliin ehkä kirjan välis ennemmin. Ja tää on vähän ehkä se, no ei tää kostian tuntuunen oo, mutta jotenkin mua mietityttää tuo keskikohta, että on kyllä aika on tuo kyllä julmetun kokoone. Ne aina tummenee kun kuivuu, se on ihan normaalia. Onpa se paska. Paksu ja ruskea. Niinpä. Ja Turun keskustassa köyhtyy ensimmäinen taas kukkasti. No niin. No niin, tämä nimittäin oli siis sellainen pieni nuppu. Niin tää voi olla oikeasti aika komia, jos mä nyt vaan sen saan niinku... Joo. Saan sen vaan tosta niinku silleen. Se on tuolta keskeltä nyt, tuosta... Mä en tiedä mikä tuo nyt on tuo keskikohta. Ahaa, ei kun se on nyt, joo, se on ollut niin kostia tuosta keskeltä, niin se on tarttunut aika lujaa nyt tuohon. Ja sitten mä oon niinku laittanut sen tahallani niinku, fuck that shit. Jaha, tuo kukkanen lähtee ainakin irti. On täällä yksi. Tää ei oo ollut aivan kahta viikkoa. No niin. Millä mä nyt saan sut irti? Mitä täällä nyt tapahtuu? Voi. Mitenköhän mä nyt saan sut irti? Mä en saa sitä ehjänä irti. Noniin. Okei. No ainakin se on niinku toi... Katsotaanpas nyt vähän niinku tätä distractionia, mikä tässä on tullut. Et jos sen... Tää voisi olla nimittäin nyt semmonen, mikä kannattaisi laminoida. Tää ei nyt pysynyt ehjänä. Mut sen sais niinku laminoomalla niinku vedettyä vähän niinku ehjäksi. Se on niinku tuo keskikohta. Kuinka hyvin te nyt näette? Tuo keskikohta tuossa nuon, niin se on ollut niinku tosi kostia ja sen takia se on jäänyt tuohon. Tää on itse asiassa ihan kostia tuosta paperistakin. Tää on kyllä mikäkin ihan jännitysnäytelmä. Tässä näin olemme nyt laboratoriossa. Tervetuloa Targen laboratorioon. Täällä tutkimme nyt tällä hetkellä kukintoja erilaisia ja minkälaiseksi ne muuttuvat, kun ne kuivuvat. Ja siirtelemme kukinnon heteitä paikasta toiseen. Okei. Tämä me laminoorahan ihan niinku selkeästi, koska niinku tähän nyt jäi tätä möhönää mitä lie. Mut sitten nää on ainakin nyt semmosia ehdottomasti, nää on kuivunut tosi hyvin nää iirikset, niin näistä me voitais keksiä jotakin muuta. Sitten me voitais mennä tuonne kaapille. Sinne mä laitoin, silloin joskus mä pidin Poffis jonkun maanantai-liven, kun ei kerjennyt, jaksanut, huvittanut, niin täällä on tätä mun roinaa, kaikkia. Täällä on noita korttia, mitä mä sain kaikilta teiltä ihanilta. Niin, nyt kun sitten muistaa, että mihinkä mä tungin ne. Olisiko ollut tuo alin? Joo, tämä se on. Niin, täällä on sitten... Mitä ihmettä? Onko mä laittanut jotain muitakin pionia sinne? What? Viinakaapille. Ei nyt tänään, ei. Mutta täällä mulla on sitten lisää kuivakukkia ollut vain oleskelemassa. Muistaakseni, en tiedä mihinkähän on tunkenut ne, kun ei nyt mistään tuu muuta kuin tuo yksi esille. Mä kyllä laitoin niitä aivan kauhean läjä. Mutta hei, oliko se tuo valitut palat? Olikohan se tuo valitut palat? Joo, täällä on, kyllä, no niin. Okei, katsotaanpas, niin täällä oli näitä kaikkia tällaisia vähän pikkuusempia, no niin. Elikkä me otetaan nyt nämä kaksi ainakin tuonne pöydälle ja sitten niin mä en oikein tiedä, että mikä nyt olisi paras sitten tuon kanssa, että pitäisikö se niinku täsmälleen laittaa laminointipussiin sisälle ja sitten, joo, hyvä,
te muistatte paremmin kuin minä itse, mihinkä mä tungen tavarani saakuri. Laitahan nuo nyt tuohon ja sitten mulla on tästä A5 kokoisia. Tää on niinku joku, onko tää A6? Joo, postikortin kokoinen. Ja sitten tuolla mulla on A5 noita. Niin, laitahanpas meidän laminaattori päälle, vai oliko se päällä? En tiedä mihinkähän, varmaan tuonne, joo kyllä. Prässää sen oikein kunnolla. No otetaanpas tämä nyt tuonne, yritetään saada kokoon tuo toinen. Sinä saatana, jos menet. Helvettiin siitä. Niin nyt tesmatahan, että saataisko me tuon nyt sitten tänne. Voi ristuskollikas. Nuo. Ja tää tarvitsee iso vielä kuivua, jos se on koste. No kun mä en oikein tiedä, kun mitä tuo on tuo valkoinen tuolla keskellä. Mä en oikein saa selvää, että onko se niin, eikä se mitään hometta voi olla. Voiko olla hometta? Joo, mutta en mä tiedä, tää on muutenkin niin majesteettisen iso, että en tiedä osaanko mä tehdä sillä nyt ainakaan tänään mitään. Mut mä yritetäänpä saada nyt tuo meidän pienempi piooni tänne laminointipussukahässäkän sisälle. Mä en tiedä yhtään mitä siinä laminoidassa tapahtuu, mutta nyt me kokeillaan. Ja sitten voitaisiin vähän yrittää asetella nuota, jotka lähti irti. Justihin nuo. Olisiko se jotenkin? Noin, okei. Selvä. Mikähän tää on? Ai säkin oot irti, okei. Mä nyt otan nämä irtonaaset tästä näin, että jos ne sais niinku jotenkin silleen nätisti tohon. Toi nyt on ainakin keskustaa. Tää on niinku jotenkin palapeliä niinku tästä taiteellista. Tuo on kiinni, hyvä. Selvä, pysy kiinni. Tuo saisi olla tossa noin. Toisaalta niinku, kun tässä on tätä tällaista ruskia, niin mulla tulee heti sellaiset, tiettäkö, niinku junkkis-viba-jutut mieleen. Nää nyt menee varmaan, olisi varmaan ollut... No, ei se nyt ole niin nöpön nuka. Noin. Noin, toi nyt on vähän tommonen, mä jätän tuon pois. Eikö se nyt mene sillä? Jaha. Me haetahan nyt sitten saksat. Ja meidän laminaattori tuli nyt valmiiksi, niin... Missäs on mun sakset tuolla? Tuolla roikkuu. Niin. Leikatahan vähän tuota pois että jos me saataisiin se oikein kokonansa tuonne nuon, niin otan sieltä ihan pikkuusen nyt tuota pois. Sori kun mä en nyt näe justiin kommenttia. Olisiko tuo hyvä? Jaa, on. Selvä. Ja nyt mä siirrän valitettavasti nyt teidät ensin, ettei tuolta niinku tipu nuo kaikki leheret sun muut, niin minä siirrän nyt sitten teidät tänne meidän työpisteelle. Ja käännän teidät nyt näin tästä näin, niin te näette myös mitä minä värkkään täällä. Apua, ehkä on hyvä. Noniin. Hyvä. Aina mä laitan tuo jotenkin niin ylhäpäin. Tää on nyt vähän tällainen here goes nothing juttu. Eikä haise niinku vielä palannut tai mitään. Fuck. Perkele! Mitä tapahtuu? Voi vittu! Mun kaikkein pienempää mä voin. Siinä on yksi arvo vieressä. Taas olisi voinut niinku 5 sekuntia oikeasti odottaa ja miettiä, että mitä tekee. Mä aina
sanon, että liian kalliita vehkehiä. Oi perkele! Joo. Oi. Se on nyt jumissia sisällä. Se kukka oli liian paksu. Se ei tullut ulos sieltä toiselta puolelta. Ja niin kuin mulla olisi tuolla Lidlin vitun laminaattori. Joo, laitoin sen tuohon vitu Heidi-suopin läpi oikeesti niinku miksi mä en ajatellut yhtään se ja vitu jumihin nyt sinne saatana. Mä otan nyt teidät lähemmäs ihmettelemään tätä katastrofia niinku ihan oikeesti. No niin. Toivottavasti te nyt näette, minä vähän säädän. Se rupes pönkäämähän tätä kukkaa pihalle ja mä laitoin sitten hanttiin. Voi vitun posket, mä nyt sanon aivan suomeksi ihan oikeasti. Joo, se ei tuu sieltä pihalle. Voi vittu! Mä oikeesti rikoon tämän vehkeen nyt. Ei tuu toiselta puolelta pihalle. Tää haisoo pullalle tää kone. Joo niin. Voiko sä auttaa mua? No, mä otan vähän pakkia, mä autan taas Tarua, mutta sähän voit katsella niitä. Älä mene sitten paljon eteenpäin, ettei tuu mitään juttuja. Vittu, laitan mä sen päälle. Ei vittu, tää haisoo ihan paskalle. Se on se laminointi. Mä rikoon tuon. Miten hän haluaa? Mä oikeasti vittu rikoon se. Ei Kristuksen vittu ihan oikeasti. Tää ei nyt niinku oikeasti nyt niinku... Nyt pitää hetki aikaa miettiä. Siis mä tungin sinne tämän kokoisen laminointitaskuun sisälle, mihin oli se... Siis se haisoo nyt siltä, että se on polttanut sen kukan sinne sisälle aivan niinku... Sammuta se laite, joo se on sammutettu joo. Teenkö mä nyt jotain? En mä tiedä. Se jäi niinku jumihin tuonne sisälle. Hetkinen, se nyt näköö tuosta. Ei oo totta. Näinkö? Tuossa on muovia, hyvä merkki. Joo, se ei tullut pihalle sieltä ollenkaan. Voi vittu, mä oon tyhmä. Oikeasti. Onko sulla mitään pihtiä? Tää meni nyt kyllä niin pilalle. Siis oikeasti, niin minä. Mitähän tälle nyt kannattaisi tehdä, jos tässä oikeasti miettii? Miksi mä tungin sen tänne? Tää on vittu 150 € vehje. Voi ristus. Jos mä oikeasti tungin sen, tiedä, katon nyt tuolla on se laminointikalvo, aivan solmus. Ja sitten siellä on se saatana rontto, joka haisoo nyt aivan pullalle. For real. Se järkevästi purkaa se vehje, se saisi pois. Osaatko purkaa sen? No, on ainakin ruuvia pohjassa. Voisitko sä? Oikeasti kulti. Joo, nyt. Okei. No, siellä on kukka sisällä. No ei nyt aivan heti tarvi, mutta... Näettekö te kuinka ylpeä mä oon nyt itsestäni? Oikeasti. No. Mitä te meinaatte värkätä Jonin kanssa? Pelataan koko ajan, se odottaa nyt kun mä sanoin, että mä autan sua vähän. Ja... No pelaan nyt aivan rauhassa. Mä otan sen
Lidlin laminaattori, mikä mun olisi pitänyt niinku oikeasti ottaa heti ensimmäisenä ja niinku laittaa se sinne. Voi vittu, mä oon tyhmää. Joo, paniikki, hätätila. Joo, niinpä. Rauhoitua! No se jäähtyy eka, no se on kyllä erittäin hyvä pointti. Mut mäpä nyt näytän, mä en nyt tiedä kuinka paljon teitä nyt kiinnostaa, mutta siis tuolla tiedättekö näkyy, että se on niinku jotenkin nyt rullautunut tonne. Mut Joni sanoo, että sen nyt saa jotenkin niinku purettua ja se on nyt purkanut mun dymon ja se on purkanut jos jonkun näköistä ja laittanut sen toisinpäin, niin... Se on kuin on Jurvalainen. Mut hei, mulla on lääkkeen kohdillaan, niin oikeasti kaikki on hyvin. Se on kuitenkin kone ja sinne meni nyt vaan kukka ja sitten sellainen muovi, mikä sinne niinku pitääkin mennä. Mä en vain tajunnut, että se kukka on niin paksu. Mä odotin tuota minkkiä oikeasti, että oliko se Heidin korttipajalta, mistä mä tilasin tuon, niin mä odotin sitä yli 2 kuukautta, että mä saan sen. Mistä oot ostanut Kore jo? Kotivakuutus. Niinpä. Mä nyt kyllä luotan Jonihin. Mä en tiedä, vissiin tuossa nyt on jotakin. Siellä on pohjas 4 ruuvia, että sen pitää saada purettua osiin ja laitettua takaisin. Mistä on ostanut tuo Kore? Millä nimellä noita löytää? Toi on Heidi Swap Mink. Isompi vehejen. Voi ristus, mä oon sakia. Voi ristus. Tyhmästä päästä kärsii, kun kroppa voi niinku... No! Käännymme siis vanhan hyvän Lidlin vehkeen puoleen, jolla ei oo fuckinkaan väliä. Ei oo totta. Siis kuinka mä en niinku osannut ajatella niinku vittu. No niin, ja nyt mä kaivan täällä koko saatanan kaapin tyhjäksi. Niin kuin ajatelkaa, mulla olisi ollut tällainen kiva pieni, aivan ihan se ja sama. Niin mihinkä mä olisin voinut tunkia sen? Didei! Kun minä tungen sen tuohon. Tuolla, millä mä teen vittu foileja. Mä pääsen tästä kyllä yli. Joni pelastaa, niinpä, Joni pelastaa. Joni on ihana. Mihinkä se nyt on? Tuolla. Joni on ihana, Joni pelastaa. Eikö se, Joni? Eikö sä sanonut joskus, että sä oot tehnyt niinku sitä ennemminkin, että sä oot niinku purkanut osiin ja laittanut kasaan? Vai muistatko mä aivan jotakin omiani? Niinku jotakin vehkehiä. Siis joo, totta kai, mutta en mä oo kyllä nuo sanonut. Eikö? Vai siis, koska... Mä muistan sitten omiani. Joo, mä nyt purkanut vaikka mitään. No nyt sinä purat Heidi Swap minkkivehkeen ja tesmataan, että saadaanko siitä vielä elämää. Tuommoinen mulla meni rikki Lidlin kone. Sulatti muoviin sisään oikein huolella roskiin meni. Fuck. Älä soimaa. En mä soimaa. Olihan tuo nyt tyhmä. Olisi pitänyt oikeasti ajatella kyllä niinku edes sekunnin. Mutta kun minä ajattelin, että laminaattori, niin who the fuck cares. Mutta... Sorry. No niin. Joo. Okei. Nyt me patentoidaan tämä. Mahtuusko se siihen stanssauskoneen kanssa samahan? Mä sanon, että tää on tällaista säätämistä, niin tää nyt on tällaista säätämistä. I'm so sorry. Nyt tää on kyllä oikein tällaista niinku oikeaa niinku mimmilivetouhua ihan oikeasti, kun tää on lusikka. Lusikka! No niin. Laitetaan. Hetki. Se on kuitenkin tällainen underguarded. Jos me kokeiltais vaikka nyt seuraavaksi vähän niinku ohkaasempia kukkia vai mitä otta mieltä? Niin päälle. Ot. Nyt päälle. Noniin, nyt.
Jos tän jälkeen teet jotain eka kerran, niin kysy eka meiltä. Siis niinpä. Miksi mä en niinku tajunnut oikeasti? Ois voinut kysyä teiltä. Onneksi ei sytyttänyt tulipalo, niinpä. Sua pitäisi läpsiä perseelle, hengitä. Se on sun laminointikoinen, se ei oo sun sormi tai Jonin pää. Jonin pää. Jonin pää sinne ja ihanaa. Kyllä se siellä tallessa pysyy, joo. Kannattaa jäädä ruuvita, joo niin no. Moikka Milla. Isä haluaa olla sitä mieltä, että Pridein idea on näyttää, hei kattokaa kun me ollaan erilaisia, eikö ole hienoa, eikä se tajua vaikka mistä ratakiskosta vääntää. Voi ei. Mäkin oon kyllä niinku kattonut tuo on tosi typerää. Ei, se ei ole sitten jotenkin heteropäivää, vaan silleen, että no heteroja ei niiden seksuaalisuuden takia niinku, onks diskriminoida oikea sana? Ei kai. No, kuitenkin. No niin, nyt tolkku takaisin päähän ja jos sitä siellä on ikinä ollut. Ja tätä jättipionia ei ikinä unohda. Jos me nyt kokeiltais oikeasti vaikka niinku jollakin toisella kukalla, ja jos mä laittaisin teidät tuohon ylähän nytten, niin oikeasti vois niinku vaikka niinku alkaa tämä katastrofilive. Ei me nyt olla kun sekoiltu tässä 45 minuuttia, että no niin. Nyt sitten mä toivon, että tää uusi patentti, millä liveille, niin ei sitten remahra. Okei, selvä. Sitten valoa. No niin, tervetuloa tähän pöydälle. Joo, no niin nyt katsotaan, että mitä tuolla on tuolla valittujen palojen sisällä. Ja jos me saatais oikeasti tehtyä sinne junkkikseen tänään jotakin, niin mun mielestä tämä on siinä kohtaa niin kuin maailman onnistunein mimmilive ikinä. On kukkia ennenkin laminoitu. Joo, kyllä. Jos Joni saat on ehjäksi meidän nähden, annat Jonille suudelman. Käykö Jonille? Käykö? Käykö? Joo. Joni käy. No niin, Joni lupas. Mitä? Ootko muuten tehnyt itse tuon hyllyllä olevan maalauksen valkoinen muikkeli ja mitä? Juu. Huutaen... Mitä? Mitä? Meinas mennä vähän kommentit sekaisin. Valkoinen muikkeli ja sininen tausta. Joo, oon öljyvärimaalannut sen itse joskus, kyllä. Jyväskylän Seta laittoi Facebookit sinne, oli eilen heidän rantapileissä joku väkivalloin hyökännyt. Eikä. Voimme toki ottaa sen. Aivan ihana video. No, hei, mitä? Haulikkoa batterista käytössä. Voi Minna, kiitos. Voi fuck. Voi loistavaa. No, me jatketaan nyt tätä tuolla Lidlin omalla. Mä paneudun tuohon Minnan linkkaamahan videohon. Kiitos, oikeasti kiitos, aivan törkiästi. Se hetki, kun hän täällä Jyväskyläläinen. No, siihen nyt ei kauheasti voi. Mitäs kaikkea? Niin täällä oli näitä pikkuisiakin. Nää niinku oli aivan yli-ihania. Tuo on kyllä niin hieno, että mä otan vaikka sen toisen, tuon pienemmän. Kokeillaanpas se laminoora. Mahduuko se nuo? Mutta kun mä haluan sut nuo. Menee aina siihen. Mihinkähän mä nyt sut? Mihin se oli se isompi bagetti? Niin otetaanhan täältä nyt tuo isompi, niin sitten meillä on niinku enemmän varaa leikata. Huomaatteko, nyt tuli älliä päähän, kun ajattelua sekunni. Niin tuonne keskelle. Ja me nyt kokeillahan sitten. Ja nyt kun on kerta katastrofinainekset jo ollut, niin mä nyt otan teidät jälleen niinku mukahan tähän laminointiprosessiin. Että on kauaa siellä killunut, mutta se on sellaista se elämä. Noniin. Mihinkään mä nyt laitan teidät, että mä näen. Tai te näette. Nuo. Noniin, hyvä. Kuinkahan päin? Olikohan se täältä takaa? Tuo on niin pieni kukka, että kyllä sen nyt pitäisi niin kuin mennä tuosta ihan silleen semi-fine läpi.
Totta kai se tulee niinku tuolla Lidlin omalla läpi tuolla lailla. On vaan se. Voi ei! Ihana! Se on hieno! Voi ei! Tuohon tuli. Pitäisikö mä kokeilla laittaa se uudestaan, että saisiko se nuo kuplat pois? Ei varmaan saa, mutta kokeillahan. Mitä? Tarvitsisi Mimmillä sopii saada kunnon kokoisia pionitarroja. Metsästi kuulen pionia aivan helvetisti, en löytänyt mistään sellaisia, mitä mä olisin keleputtaa yhdet, mutta kun mun piti tehdä sillä asetaatteja, mutta kun mulla se on nyt vielä työn alla. No ei ne lähde, mutta ei se paha oo. Tuli kaksi bansseita. Tää on hieno. Oho, vähän ajaa, sinne meni vähän kissinkarvoja. Ylläri. Katsopas nyt. Tarkentaako se? Mun mielestä aika söpö. Laitetaanpas nyt. Mulla on nimittäin niinku yksi idea nyt. Niinku mä haluaisin tehdä tänne sisälle niinku tuollaisen laminoodun. Ja sitten sit mä otin 2 tagia. Niinku isompi. Ja sit sinne sisälle olisi niinku ajatus laittaa tää pienempi tagi. Niin että se leikkaa sitten niinku irti. Jep, nice. Niin leikkaas irti tän keskusta ja siihen sitten voisi just laittaa niinku tuollaisen. Jaha, täytyykin huomenna lähteä keräämään rehuja lisää. Ihanaa. No niin, mistäs me nyt otetaan taas lisää rehuja? Get over it, get over it. No niin. Ja mä nyt laitan teidät siihen. Niin näette. Valitut palat. Tuota mä en nyt käytä, koska mä haluan säästää se jonkun, koska se on niin ihana. Sitten täällä oli... No täällä olisi noita punaasia. Ja laitetaan toi. Tuo. Sitten tuossa on tommonen pieni. Tuo ehkä. Toi on vähän tommonen, kun siinä on vaan 2. Jätähän nuo nyt oleentumahan tuonne. Sitten tuossa oli... Mikäs tuolla on? Täällä on joku tällainen töhönä heinä, niin otetaan sekin. Niin ja sitten mulla oli... voi ei mä edes muistanut, kun mä kokeillaan sitä pientä. Mitä Pia sanoo? Mulla on minuutikone ei oo mukana. Ihana Minna. Kokeillaanko sitä pientä pionia? No kun siis se oli se pieni pioni, joka jäi tonne jumiin. Ei mutta niin täälläkö? Ei kun täällä oli. Joo. Mä oon sekaisin, että mä en tiedäkään mitä mulla on mihinäkin. Joo. Laitaanpa nämä nyt ainakin tuosta. Ja sitten voitais kokeilla sitä mikä on täällä se yksi pioni. Laitetaan nämä nyt eka, niin saadaan edes nää toimimaan, jos tuo toinen nyt menee ja polttaa tuon koneen aivan niinku muusiksi, niin on ainakin jotakin mistä värkätä. Heiniä. Täällä perään, mikä alas. Ja tuo. Okei. Ja sakset oli jossain. Oi Jeesus, täällä on lämmin. Mitenköhän kun tuo on vähän tommoinen, kun siinä on 2, niin pitäisiköhän se niinku leikata. Pitäisikö se laittaa tuohon kaveriksi, melkein niinku vähän modifioida. Niin saadaan laittaa se niinku tohon noin nyt sitten noitten kanssa. Ehkä. Kuten tässä onkin tässä pöydällä aina niin paljon materiaalia, kun tässä jotakin vähän värkkää. No niin, elikkä tuolla lailla. Joo, se on hieno. Tätäkin me joudutaan varmaan vähän, että meillä olisi niinku siinä ympärilläkin nyt sitten niinku sitä kalvoa, että kun me niinku tarvitaan sitä johonkin niinku tyyliin tämän kokoiseen, ettei se nyt ota kiinni niinku toiseen, niin laitetaanpas tuo Pukkelsoni nyt sitten tänne reunahan oikein ja oisko...
Et silleen, ettei laita niinku ihan täyteen niinku tätä kalvoa, niin sitten siinä olisi vähän niinku ympärillä ehkä tilaakin. Kuinka tuo saksiskin on kissinkarva? Mä en käsitä. Niin. Miksei tajunnut ottaa sitä mukaan niin töhnäheinä? Ootko kokeillut, että laittaisi jonkun vanhan paperin sille kukalle taustaksi sen laminointikalvo? Tosi hyvä idea! Pitäisikö meidän kokeilla? Hei, minähän oliskaan, mulla on pieni hetki. Joo. Siis tuolla ei. Otetaanpas täältä, joo. Ois poika linnun kuva. Mitäs muuta täällä nyt on? Oishan tuossa nyt tuota... Voisiko ottais... Ja sitten täällä on näitä samoja... Hetkinen... Oi, mulla on tällainenkin! Tää on varmahan Millalta, eikö? Voi vähänkö nää sopii muuten nyt hienosti junkkikseen näitten kukkien kanssa. Voi Jeesus! Jeesus! Otetaan tuollaista oikein tosi vanhaa. Mä en tiedä mikä toi on ees, mutta niinku tää on jotain tosi vanhaa. Niin pitäisikö laittaa tuohon töhönäheinähän? Vai ei kun laitetaan tuohon punaaseen. Jos se vaikka vähän repiis. Niinku. Näin. Voi ristus, miksen mä kysynyt teiltä? Mä pääsen kyllä asiaan, niin mä pääsen tästä yli. Voi että jos Joni korjaa tuona. Näyttää tutulta. Okei, no niin, voi vähän hyvä tuuri hei nyt kuule, mutta aivan täydellinen näiden ronttojen kanssa. No niin, saanko mä nyt sitten niinku rikkomatta teidän alle tämän paperin? Ja tietysti väärinpäin yritän tunkia sitä. No niin, ehkä näin. Elikkä. Laitahan sut oikein sinne reunahan nytte. On tää laminointi kyllä hankalaa. Mä en tiedä kuinka mä teen tämän nyt jotenkin niin väärinpäin. Miksi mä niinku teen tätä asetteluakin tähän näin väärinpäin? En tiedä, äläkää kysykö. Okei. No niin, sillä on hyvin tilaa siinä. Okei, hyvä. Hyvä. No niin, ja sitten tuon nyt voisi ottaa vähän keskemmäs, niin tuon saa tolleen pystysti. Kokeillaan. Nyt mä otan taas teidät tähän hollille. On sekavaa tämä touhu tänään täällä livessä. Mutta Jeesus, naiset, teitä on 60. Heippa vain kaikille. Ja anteeksi. Okei. No niin, tule hyvä kukka, älä tule paha kukka. Voi ei, siellä on kissinkarva. Eiku jaa, se olikin ulkopuolella. Voitko sä kattoo tuota laminointikonetta tänään? Thank you. Jos sä saat sen korjattua, niin oikeasti... No joo, sama. Aika nice! Tuo oli aivan törkiä hyvä idea, kuka sen siellä sanoo? Ai mitä? Onko se mekko? Eikä liimata yhteen sit laminoida. Sulla on Taru muuten ihana mekko. Ihan munkin työn. Tää on haaremihousut. Nää on haaremihousut. Mä voin näyttää myöhemmin. Aika kiva. Tuossa niinku näkyy, että sinne on jäänyt niinku ilmaa tuohon. Mä en tiedä, laitaanpas se nyt vielä toisen kerran. Ihana kuitenkin, kiitos. Tää on aivan kiva, siis olen tässä livessä nyt ilman Tisuliivejä ja alkkareita, mulla on tää. Mä oon käytännössä alasti. Alasti. No niin, jos siitä lähtis vielä ilmahommaan. Joo, tuli paremmaksi.
No niin. This works. Mä just katoin mistä löytyy. En osta laminointikoon. Joo, Perry Piperista mulla on ton tyyliset. Nää on Perry Piperista, Jenessä. Ihan paras kesua. Joo, nää on just niin Perry Piperista. Mulla on itse asiassa sellainen hellemekkokin sieltä. No pakko juoda. Se on suomalainen firma. Sitten, niin se oli se Pia halusi sitä pionia. Testataan sitäkin. Katsotaan mitä me siitä saataas. No niin. Okei. Elikkä meillä on nyt 2. Niin jos me nyt tää pioni vielä tuosta Laminoorahan, niin mun mielestä meillä on nyt sitten matskua tän illan juttuun, että voitais vaikka vähän kokeilla sitä stanssausjuttua. Niin tässä. En tiedä miksi pitää haistaa, mutta tää on ihan kiva. Huomattavasti paljon parempi kuin tuo edellinen, joka haisee tällä hetkellä niinku hiilosmakkaralta. No niin. Tämä kans tuohon keskelle. No niin, nyt sitten. O sole mio, ettei pala kukka. Eikä vie minua hukka. Oikeesti sä varmaan meet aivan. Shit. Eli pioneja ei kannata sitten Laminoora. Ne on sellaisia kukkia, että ei kannata. Mä en tiedä kuulittako te niinku sinne asti, mutta sieltä kuuluu vaan se tuks. Shit! Olikohan tässä reverse? Oi vittu. Oi. Hei, nyt tää on kuitenkin Lidlin vehjä. Niin. Shit! Ei liiku. Se vain raksuttaa nuo. Tuo nyt vielä jäi kuitenkin nuo paljon pihalle, niin sen saa vielä pois. Mä vähän luulen, että me joudutaan nyt uhrata tämä biooni nyt. Tämä on nyt tämän. Joo. Paljon samanlaisia. Se olisi onnistunut kyllä. Sen sai siis ihan vielä tietysti mun tuurilla pois tuolta Lidlin vehkeestä. Niin se on tää keskiosa, joka on niinku liian paksu. Eli tämmösiä huonoja. Mitä me näimme livessä? Joni korjaa 2 laitetta. Keskellä on säännössä. Ei. Tää painaa. Niinpä on. Siitä saa hypätä alas. Olisiko meidän pitänyt kokeilla vielä? Kokeillaan vielä. Tässä mä opetan sellaisia. Just tämä. Niin se nyt on niinku täällä. Se on nyt puoliksi laminootu. Pitää vaan niinku. niin. Kokeillaan. Toi Annin vinkki oli kyllä hyvä. Tää mennyt niinku sitä vaan niinku. Kokeilla, ha? Juseen. Vaikkei sitä. Olisiko se pitänyt laittaa. Lue kyllä siinä, mutta. Mitä te nyt olette mieltä? Laitaanko se niinku tämä, mikä tää nyt on? Kepakko ensin vai mikä? Pionia hakata kaulimella avoimaksi. Tää on pois. Mä itse asiassa omista kaulinta. Mutta. Mitä töi teille? Nyt tarvittais Minnaa! Ei voi laittaa niin päin. Varsi edellä ehkä. Ei kepakkoa, sano eka ei. Saattaa silti jäädä kiinni siitä paksulta kohtaa, koska se aukeaa siltä puolelta. Point. Stanssauskoneella papereiden väliin. Vedetäänkö stanssauskoneen läpi? Bitches, you are amazing! Se menee ruttu. Joo! Me laitetaan stanssauskoneen läpi. Jos menis vaikka vähän littihin enemmän. Noniin.
Tää on nyt niinku Tarun kokeileva keittiö. Hei! Minä veivaan. Mä tahtoon veivaan. Ah! Lisää puristusta. Vedetään se tuolla 3 aika. Mulla lähtee varmaan kohta... Ei koskaan avoin puoli edellä. Se on... Olisiko se mennyt yhtään länttiin? Ei! Olisiko se mennyt vähän? Katsotaan, olenko kohta Tarulle koneen velkaa. Joo, aivan. Ehkä. It works! Tiedättekö naiset, me olemme neroja. We are genius. Eli ei tarvi kaulinta. Pioneakin voi siis laminoida, mutta laitan eikä tanssauskoneen läpi. Tää nyt meni vähän niinku tämmöseksi. No, nyt näkyy niinku tuossa näkyy, että tuossa kohtaa on se tanssauksen se. Tämä, mikä tää nyt on tää. Tuo. Niin se on niinku tossa kohtaa. Niinku justiin se on niinku oikein sörssännyt oikein kunnolla niinku se silleen. Oikein. Vittu mä saan sydärin, kun mä katon tätä live. Aattele minä täällä. Ja mä silleen, ai vittu se haisoo pullolle tuo kukka tuolla koneessa. Pitäisikö tää laittaa toisen kerran, kun se oli nyt, siinä jäi niinku tommosia, näkyy hyvin näistä läpinäkyvistä, mutta niinku tommosia. Mäpä koita. Näen mitä menee pilalle, mutta en voi tehdä mitään. Ihanaa. Mitäs tämä nyt? Taru, sä oot ihana, voi je. Masakia. Heippa Oona. Tervetuloa Katastrofiliveen. No niin. Saadaankohan me tänään oikeesti? Se on hyvä, kun siis toi Anja sitten Karo pitää LTGBQ. No Pride-liven niinku tuolla Poffis tämän jälkeen, niin mä niinku vastasin, joo mä yritän olla tosi tiivis, niin mä silleen tunti, ja me ollaan niinku silleen... No niin. Pannulive, joo pannulive. Mihin nää on? Voi ei. Mistä sä menit kiinni? Ai tuosta. Okei, no niin, nyt oikeasti. Nyt me ruvetaan tekemään jotakin, että me saadaan niinku jotakin tehtyä tänään. No niin. On kyllä paras live, että no älä. Ennen oltiin silleen niinku... Mitenkäs se nyt menee? Niin sänkään menellä. Sitten... Ja näin. Niin nyt saa vähän... Relax. No niin. Ihana avaa live, kun ensimmäisen kuulee ja näkee sen Eikä! Ihana Janita! Heippa! Ihana kun tulit. No niin, tuolta. Nappi löytyi. Löysin sen useimmin, kun miehet löytää yhden toisen napin. Voi jestas. Tää on vähän patentti. No niin, siinä. Nyt kun mä saan teidät sitten vaan kiinni. Näin. Noniin. Noniin, hyvä. Jos me nyt oikeasti yritettäis saada tämä meidän elämä tästä nyt kasaha. Mihinkäs se meni se yksi nyt? Veritit. Tuolla. Oh. Niin meillä on nyt tässä 3 tällaista laminoitua juttua. Ihana.
En mäkään kyllä itseäni kestä välillä. Tässä on mun junkkis. Mä haluan näyttää teille. Tää on aika ihana. Mä tykkään tästä mun junkkiksesta aika lujaa. Mä mikähän aika se oli, kun mä tein tämän. Siis mä ostin kirpparilta nämä kannet ja sitten mä revin sieltä kaikkea sieltä sisältä pois. Niin minäpä teen tämmösen pienen flip-through nyt sitten tästä. Vaikka vähän zoomaan. Nuo. Niin, tässä alkaa minun junkkis. Täällä minä olen saanut häppimaileja kivoja. Erityisesti tästä. Jonnet ei tiedä, Jonnet ei muista, mutta mixtape oikeasti. Se puli fiilis. Joo, älä. Sitten tässä on, kun me tehtiin johonkin lives näitä tällaisia näitä memopad-juttuja. Niin siinä on yksi semmoinen, joka melkein jo lähti niin kuin hyvä, ettei koko sivu irti. Sitten tässä on tosiaan tommonen tasku. Sitten mä oon laittanut tänne daikatteja. Nuota tehtiin johonkin lives. Niin siinä. Sitten täällä on Poffis oli semmonen juttu, että toi Heidi näytti näitä pikkuusia ihania kirjekuoria. Niitä mä tein ja laitoin tänne. Sitten mun kalakokoelma. Tuohon mä oikeesti, jos me käydään Jonin kanssa tänä kesänä kalas, niin mä meinaan ottaa tähän näin kuvan itsestäni sen kalan kanssa, vaikka se olisi tällainen ahven, mutta se tulee tohon noin. Joo. Ja sitten täällä on toinen tämmönen memopad. Sitten on tasku, mihin on kaikkea tämmöstä himpulan pimpulaa. Ja sitten taas tommoinen. Ja sitten täällä, tää itse asiassa tuli vahingosta tää tasku, niin täällä on sitten kaikkea sellaista, mitä sais laittaa vielä kiinni. Vellumia. Koru. Viiniäijä. Joo, 2 sentin siika, kyllä. Sitten tässä on mun kotkakokoelma. Tähän mä ajattelin, että mä liimaan itsestäni kuva joskus, jos mä oon tosi lujaa hymäläs, niin minä olen semmonen rotko. Sitten tässä on häppymailista saatuja. Sitten mä tein tällaisen klemmariflagin, mutta tästä pitäisi niinku oikeasti leikata silleen, että se on niinku lipun näköinen, mutta oli niin hieno tuo paperi, en mä viittinyt, niin se on vain tommonen. Sitten tässä mä oon tehnyt page cornerin, niin se jäi tähän, koska hän on hieno. Hän on oikeasti aika hieno minun mielestä. Ihan homona mukana, niinpä. Noin, sitten pysähdy. Tuo on jostain kirpparilta. Ja sitten tuossa on taas vähän lisää noita tommosia pikkuusia. Sitten tää on jo tällainen mun isoin juttu, mitä mä oon tehnyt tänne junkikseen. Tuossa on toi tommonen flagi-homma, minkä mä tein. Mutta täällä on vassisampleja. Mitähän täällä oli sisällä? Mä en edes muista. Katsotaanpas. Siitä on jo hetki aikaa, kun mä oon tehnyt tän. Niin täällä oli näitä tämmösiä daikatteja. Joo, okei. Niin. Tässä on niinku vähän tällainen niinku vaaleanpunainen NS niinku Afrikka-teema aukiama tässä näin. Tuonne nuo. Heippa Veronika! Sitten Jenes, miten upea page corner, kiitos, mäkin tykkään siitä. Sitten tää on sellainen, mihinkä tein 3 ATCtä, vähän niinku tällaisessa. Tää on tällainen, tääkin me voitais tehdä johonain lives, mutta tällainen, että 3 sivua ja sitten jos se liimaa vain noista reunoista, niin sitten on 4 sivua, että mä oon sitten liimannut sen kokonaan tuohon kiinni. Ja sitten oli kiva, kun tässä oli niinku, tiettäkö, sinistä tässä vanhassa paperissa valmiiksi, kun oli noita sorssan kuvia. Niin sitten mä laitoin nuota kaikkia, niin nämä oli latinaksi kattoon netistä, että mikä on mikäkin, niin nämä on kovakuoriainen on latinaksi Coleopetrum, joo. Sitten yöperhonen, niin ainakin piti olla niin papilieu. Ja sitten kukinto on inflorescentia. Jeesus. Nuon. Niin tää on niinku yksi mun aivan lemppari aukiama, koska tää on jotenkin tällainen, tiettäkö, niinku tällainen, että tässä on niinku kaikkia tämmöistä hiplattavaa. Tasku, missä ei ole vielä mitään, mut hei, cheek ja timantti on ikuinen. Täällä on kaikkia roinaa, mitä mun tässä laittaa nyt tänne vielä kiinni. Tuossa on tuo pikkuinen kuorijuttu. Sitten tuossa on, mä oon saanut tän jostain häppymailista, tää on niinku tällainen, miksikäs tätä nyt sanotaan. Tää on se semmonen, millä saa, tää on niinku piilotettava. Miksi tää on kiinni? Ai perkele, niin mä liimailin viimeksi tänne jotakin. Oho, ai jaa. Liimasinko mä tuollaasenkin? Jaa. Niin tää on tällainen piilotettava niinku, mikä tää nyt on? Kirjamerkki.
Noin. Ja sitten tulee vellumia taas noita pieniä kirjeitä. Ja täällä mulla on projektia vähän kesken. Tuossa mä oon saanut Happymailista Page Cornerin. Täällä on tasku. Täällä on kaikkea mitä mun tässä laittaa. Ja itse asiassa mulla on tuossa nuo mitä mä sain tuolta... Kukas sen nimi oli? Maria Tyniltä sain näitä ATC-korttijuttuja. Nämäkin mun pitäisi laittaa nimittäin tänne Junkkikseen, niin ne saa mennä nyt tuonne odottamahan oikeaa projektihetkiä. Ja sitten nämä toistuu, nämä kalajutut ja kaikki tällaiset, niin kuin justihin, kun on ollut A4 kokoisia suurin piirtein, mitkä mä oon sitten niin kuin laittanut ja näin. Niin. Ehkä tuo Junkki saa lisää sanaa. Joo, voi minä tykkäisin siitä kovasti. Happy Mail. Oi Enessa. Onks toi ATC-kortti koko? Ai mikä? Ne mun omat en mä tiedä. Mun mielestä oli. Kiitos tiedät. Mäkin tykkään tästä aika lujaa. Mut hei, nyt me tehdään sitten tänne. Tehdään eka vaikka tää. Elikkä niinku ajatuksena nyt vaan niinku oikeesti stanssailla meille paperista justiin tuo tällainen Polaroid kummiäppän. Oi että nää liimakki on aivan niinku räkää tällaisella helteellä. Niin tuo. Ja sitten oli ajatuksena se, että mä laitan 2 tagia niinku sisäkkäin. Jotenkin niinku näin. Ja sit mä stanssaan niinku sille sellaisen. No toi menis tosi hyvin. Niin otetaanpas tuolta nyt sitten. Onneksi nuo on littanoja jo valmiiksi niinku nuo. Mihinkähän mä laitoin ne paperit tuolla? Niin mulla on tällainen läjä niinku kaikkia random papereita, mitkä on justiin hyviä nyt tuollaiseen niinku tällaiseen näin. Joskus saanut Karitalta tällaisen läjän niinku näitä 15x15 papereita. Nämä on aivan oivallisia tuonne Junkkikseen, koska niinku, nämä on kaikki niinku, kun rupeaa katsomaan yksitellen, niin täällä on tosi hienoja paperia. Mutta kun niitä on tällainen sekalainen säläläjä, niin sitten ne on aina vähän sellaiset, että emme jaksa katsoa noita läpi. Otaanpas tuosta, vaikka nyt tuosta tuli yhtäkkiä tuollainen hieno. Ja sitten... Mitäs muuta täällä nyt olis? Otetaan, ei mitään viheriä. Mitähän täällä nyt olis? No otetaan viheriä. Joo. Sitten tuossa olisi kai jotakin lintuja kukkia, otetaan nuo. Tehdään nuosta nyt vaikka. Tää on tuo eka. Voi kun olisikin tuollaista tanssivehe, mutta sit se raha meidän pitää katsoa koko... Joo, hommata noita uusia tansseja, I know. Bitch, I know. Mä tiedän tuon aivan liian hyvin. Oikeasti. Se on kirous ja se on myös siunaus. Ja nyt sitten mä haluaisin niinku tätä ruusuhärpäkettä tähän näin nyt sitten. Niin vähän nyt tapeksilla sitten kiinni se siihen noin hienosti. Ja sitten oisko tohon noin pauttia rallaa. Ja sitten otetaanpas tuokin nyt, saadaan samalla stanssauksella sitten tuokin. Ja se laitetaan vaikka tuon. No tuo nyt on nuon päin, ei voi mitään, se ei nyt haittaa mitään. Ja sitten otetaan tuolla lailla. Mäpäs rullaattelen sen nyt yhtäkkiä. Heippa Krista! Kartongit on niin paksuja. No sitähän ne on. Ei tää nyt tarvisi ihan 5 olla. Mihinkähän me laittaisin sut? Oisko 4? No niin. Mä tahtoo veivaa. Koko pöytä veivaa. No niin. Katsotaan mitä tästä tulee. Miten noi tanssit toimii? No odotas vähän. Mäkään en nimittäin, ootas vähän. No niin. Mä tahtoo veivaa. Mä tahtoo veivaa. Ohkaisia, siis ohkaisia kartonkia vai? Nuo on itse asiassa osa ainakin on sellaisia, että ne on vähän sellaisia lärpykkehiä, että ne ei oo mitään 250 grammaa ja silleen. Niin. Näin toimii tanssikone. Tää tässä on terä. Tämäkin mallinen terä. Se laitetaan paperiin näin ja sitten se vedetään niinku mankelin läpi. Niin sit se leikkaa sen siitä. Ja sitten se vedetään silleen tälleen. Näin.
Ja sitten meillä on Simsabim! Jos olet itse väriä paperia vaikka kahvilla teillä, Canonilla on Red Label tulostuspaperi, joka on 120 kirjassa. Mun pitäis mennä käymään tuossa järven päässä, kun siellä on yksi kirjakauppa, josta saisi 300 grammasta. Pitäis mennä käymässä, kun tulee saanut aikaiseksi. Ja tässä on nyt sitten niin kuin meidän tämä tällainen aivan vintturahan leikattu stanssi, mutta I don't care. Sitten me saatiin yksi ylimääräinen stanssi toinenkin. Ai suomalaisessa 160 grammaasta. Niin ainakin me nyt tämä käytetään. Mutta tuo nyt meni ehkä vähän vammaiseksi tuo tämä. Niin kuin näette, niin se ei ole suoraksi. Me varmaan voitais kokeilla kyllä toinenkin paperi niin kuin stanssata. Niin sitten voisi siihen ehkä, jos mä nyt vain niin kuin jaksaisin niin kuin oikeasti, täältä pitää nyt leikata. Minkä merkistä oli Tuija 160 grammainen kopiopaperi? Niin. Mä tahtoin vaan. Niin laitetaanpas se nyt tuohon. Mä yritän nyt epätoivoisesti saada tämän suorahan. Mä vähän luulen, ettei se mene siltikään suorahan, kun mulla on vässän väärällä tää pohja. Mutta viskasee. Niin mitä. Kalanhan naama viskasee. Jotain isompia tulostuspapereita nyt ainakin pitäisi olla. Isompia. Keskenään vähän. Niin. Toivottavasti tuo nyt, mä laitan siihen nyt kyllä vähän enemmän passia, että jos sen oikeasti saisi suorahan, niin. Ihan ehdottomasti paras kahvilavärjäyksen on pikakahvi. Ahaa, se on niin tujua, että pienen vesimäärän kanssa käy tummasta vesiväristä. Ahaa, ihan törkeä määrä pigmenttiä. Tuo oli kyllä aika hyvä, koska mä oon niin kuin nähnyt kaikkia Tiidaa ja sitten kun Pia laittoi silloin joskus sen jonkun, mikähän se oli se joku video siitä Red Onion, niinku punasipulilla ja normisipulilla, jos niinku paperia väriää. Samperialla on ohjelmampiakin kartonia. Ahaa. Katsotaan saatiinko me yhtään suorahan nyt tuota ideaa. Sitten jos on niitä Timpan sellaisia stacked, mitä ne nyt on ne. No nyt tuli. Hei. No nyt tuli suurin piirtein, niin kuin, että siinä on stanssin keskellä me saatiin niin kuin tällaiset kehykset. Ja sitten meillä on nyt toinen tällainen Polaroid juttu. Niin nyt me päästään tekemään jotakin. Ei jos sulla ole paitaa ollenkaan. Ei. Sirpa, laitatko mulle rastat ensi viikolla? Häh? Laitatko mulle rastat? Sisko tuo Sirpa on. Mun sisko. Mun iso sisko. Mä lupasin sulle maksaa se viime kerrankin. Ei tarvi mennä täällä Helsingissä kellekään, kun sä osaat laittaa. Värisin kahvilla elintarvikevärin sötkötyksellä, kun halusin vain vihertävää väriä. Onnistuuko? No niin, tuo nyt Vex. Okei, selvä. No niin, nyt mä laitan taas teidät tonne ylhäälle. Mitä? Minna huutaa jotenkin. Kun mä vanhu. Mitä se Sirpa? Mut ei mulla ole alushousujakaan, by the way. Heippa Tiina! Ei silleen kuin YouTubes. Joo, laitat! Thank you! Yeah! Laitetaan vaan! Yes! Yes! Noniin, asiaa. No niin, nyt mä yritän epätoivoisesti, kun tuo jumittaa välillä tuo mun patent. Niin mä laitan nyt teidät sinne. Ja jos me nyt saatais oikeesti niinku tehtyä jotain. Tän kuvakulma nyt ei oo välttämättä maailman paras. Sirpalle, niinpä! Voi että!
Minä maksan sitten kyllä sinulle rakkauspakkaus. Okei, nonni. Mitäs me nyt tehdään? Niin tämä. Katsotaanpas tuosta vähän nyt mallia. Mä voisin ottaa tuosta nyt vaikka tuosta niin tuolla sen paperin tuohon alle. That's nice. Ja sitten... Voi ku söpö! Voi ei! Mikä tuolla on joku ötökkä? Saa tuostakin. Joo, voi ei! On söpö! Nyt mä tarviin jonkun kynän. Millä mä saan tesmattua. On pokahiki. Mistähän mä nyt saan kynän? Tuo on tuo CD-kynä härpäke. Mulla on ja VP. Joo, mä tuun keskiviikko aamusta tai tiistai-illasta. Mä menen öljynvaihtoon eka. No niin, mitähän me nyt ollaan tekemässä? Tätä. Yes. Niin mä vähän nyt merkkaan tähän, niin kuin, että Öpauteralla, mistä vai mitenkäs se meidän tagi-juttu? Tuonne meni aivan vinksin vonksin. Toisaalta se ei kyllä haittaa mitään niin kuin tuossa junkkiksessa, vaikka se olisikin vähän vinksin vonksin. Mitäs tämä sanoo? Joo. Joo, voi ei. Joo. Hei, mikä se toinen nyt on, mikä oli suoras? Eka öljyt, sitten hiuksi. Joo, niinpä. Joo, tuo kyllä. Voi Jeesus! Joo, okei. No niin, mä laitan tänne nyt merkit Öpauteralla niinku tosta noin ja tonne noin. No ei, miksei tuu. Näin. Sirpa, meillä on ollut täällä kauhea sekametelisoppa-live. Mä rikoon tuon kalliin vehkehen tässä livessä vahingossa, kun mä vähän laminoittin isoa pionia ja... Täällä ollaan taas väsätty kaikkia. Kunnon ADHD-meininki. No niin, nyt sitten kokeillahan, osaanko mä leikata. Mä yritän nyt tolla ihan vaan. Mä otan mattopuukon. We see about that. Pysyykö laminointi kiinni, jos leikkaat noin? Pysyy se. Eikö se nyt pysy? Otetaan riski. Kokeillaan. Me ollaan nyt kokeiltu vähän muutakin tässä kaikkiaan ihmeellistä. Niin. Toisaalta mulla tuli nyt mieleen, että vaikka se niin näkyisikin tuolta ympäriltä, niin haittaisiko se? Ei, kokeillaan vaan. Pysyy. Oi, kyllä se pysyy. Pysyy. Kokeillaan. Joo, pysyy. Kyllä pysyy. Sen jälkeen kun laminoit noita kukkia, niin ne haisoo pahalle. Oli sitten vähän tuosta nuon. Naps. Tuossa tarvittiin vähän voimaa. Yes. Sitten tuosta Öpauttia rallaa näin. Nuon. Sitten nuon. Okei. No niin, nyt on lupaavan näköistä ainakin tässä kohtaa. Joo, voi että. On kiva nyt kyllä, voi Jeesus. Joo, voi poka. No niin, no sitten vielä tuo on nyt veks. Sitten mä otan tuon vain vähän niinku silmällä. Tai sitten mä otan mallin tuosta, joo. Mä otan tuosta nuon sulla, joo, nuon. Selvä. Sitten otetaan vähän kaksipuolista teippiä, mä vähän luulen. Haisooko vehkel? No melkein. Mutta Jonin omat haisookin kukkasille. No niin. Tuo on nyt vähän liian paksua, mutta mä en jaksa murehtia sellaista. Kun nyt on kuitenkin kyse junkkiksesta. Ja jos jollekin nyt on niinku uusi tää junkkissana, niin junkkis eli Junk Journal on roskapäiväkirja.
Mä tykkään tehdä tuohon mun junkkikseen justihin niinku kaikkia... No ei siellä oikein roskaa oo sinänsä. Mut sinne on niinku tosi kätevä tunkia kaikkia sellaista niinku ylimääräistä härpäkettä. Koska niinku se on niinku jotenkin, mä oon itse niinku löytänyt siitä sellaisen niinku kivan askartelukirjasen sen takia, että se jotenkin on niin anteeksi antava tai sellainen, että se ei niin piittaa. Sillä ei ole niin väliä kauheasti, että mitä siellä nyt on, koska se on niin roskapäiväkirja ja siinä on niin ideana vähän ehkä se sellainen kierrätys ja sellainen. Niin se on antanut silleen vähän niin kuin ehkä vapautta värkätä sen kanssa. Saakeli nainen, mitä? Mitä? Kysyt eka ääneen, että Minna, voitko tehdä näin, sit ootat kuvasta. Eikä. No mutta kun se on minä, niin mä menen ja teen, sit mä oon silleen, oiskohan ehkä voinut, pitänyt, Se on sellaista se elämä. No mä ainakin tiedän, että mä tunget tuonne toiseen koneeseen enää ikinä mitään. Paitsi paperia. Niin. Tää on nyt kyllä tällaista piperrystä justihin. Tuonne niin hintsun kokoinen nää borderit, mitkä me tähän tehtiin. Aha. Eikö se nyt oo ihan jees? Sielläkö on koko ajan sitten joku? No niin. Mä luulis pysyvä. Ja liimahan nyt on tässä, että kun on laminoinut, niin liima on vähän ehkä sellainen, se ei välttis ole aivan toimiva vaihtoehto tähän, että mieluummin kaksipuolinen teippi, kun se on tosiaan... Se on tosiaan kuitenkin muovia. Nyt pitää keskittää. No niin. Me meinataan mennä Powerparkkihin. Oho, sisko ja sen muksujen kanssa. Ja jos me laitetaan ne rastat ennen sitä, niin voi ei, ihana mennä muhkutukkana siellä, voi Jeesus, voi Jeesus. I love it, I love it, I love it, I love it. Mitä? Mitä? Jennessä sanoi, että mä otin junkkismatkuksi tänään talteen Plantageni pakko. No justihin näin, kyllä. Aivan loistavaa tavaraa justihin siihen. Mitä siellä tuusaat, sanoi Satu. Heippa! Otan vielä yhden pitkän lonkeron, juotin muutama lonkku, minä 2 extempore. Oikee! Moikkelis, just lähti kälyä sen aikuinen linkka. Pirhana vasta nyt pääsin liven ääreen. Ei se mitään! No niin, kuinkas nää oli nyt oikein päin? Katsotaan, osaanko mä nyt sihrata sen siihen niinku suht silleen keskelle. Joo. Joo. Voi jestas. Kattokaa nyt minkämoista sotkemista tämä mun touhu on tänään. Noniin. Vielä still alive! No niin. Ja nyt me läntätään se tänne. Mä ajattelin, että tästä olisi tullut vähän toisenmoinen tästä meidän livestä. Menisikö? Sä menet siihen. Siellä oli sen verran nyt sitä kaksipuoliteippiä, että se varmaan kulkaa pysyy tuossa ihan niinku sillä. Oi like it! Ihanasti tuolta näkyy taustalta. Voi ei! Mäpäs näytän nyt vähän lähempää. Tuli aika kiva. Niinku tää on niinku sellainen juttu, mitä pitää nyt niinku vähän sumplia. Elikkä mulla on tuolla vassia taustalla. Tuosta niin ihanasti näkyy. Mutta muutoin niin olisi voinut olla, niinku, että jos ajattelee, että se on tuolla, se nyt on toki siinä kiinni. Tuossa näkyy se itse vassi. Mutta niinku, tää on ehkä sitten sellainen kohta, mitä kannattaa niinku oikeasti vähän ruveta miettimään, että jos tekee näillä laminoomalla tällaisia, että mitä siellä taustalla on. Me tehdään nyt toi seuraava sitten näistä tuosta. Tästä, niin katsotaan, että jos löytyisi jotakin kivaa niinku tuonne taustalle oikein, että mitä siellä niinku on, koska se näkyy kumminkin läpi ja näin. Tää kyllä sopisi paljon paremmin tällaiseen tummahan kuin tuolla. Pitäisikö mun vetää tuohon vähän jotakin leimamustetta? Ehkä. Entäke foto? Hei, mä muuten mietin sitäkin, että mulla oli se... Apua, nyt vaikka kaatuu joku.
Ei, väärä luota. Oh my god. Miksi mä oon niin tapaturma-altis tänään? Jesus! No niin, täällä. Distress Oxide Spray. Vintage Photo. Niin, se nyt on semmonen, mikä sopii tähän mun junkkisjuttuhun, niin vilapas vähän. Nakataan se siihen. Hienosti. Antaa sen olla. Mihinkäs. No tässä ei oo mitään. Tää on sen verran tumma, niin tuo erottuuskin siitä varmaan vähän nuo. Joo, okei. Elikkä teemme nyt siihen. Pitäisikö tehdä se, ei tosta. Otetaanhan tommonen, että sen niinku saa oikeasti aika hyvin niinku tällaista näkyy paljon. Joo, mä oon ostanut muutaman hassun oksidesprayn. Mistähän ihmeestä, en muista enää. Mun mielestä se oli niinku täällä Helsingissä, kun mä kävin siinä, mikähän oli Hoppipointis. Okei, jos tos noin suurin piirtein. Niin sitten toi menis jossain tuolla noin. Ja sitten tosta alaspäin. Jaha. Tää on kyllä vähän hankalaa, mä en oikein tiedä. Ja Warthogia kun ei saa ampua. No niin, nyt on aivot taas käytössä. Näin ja näin. Katso, niin oikeasti, mitenkä se voikin olla sillä lailla, että välillä niin kun tekee jotakin, niin se pitää vain niin tehdä niin mahdollisimman hankalasti. Paskotaanko vai? Pysty. Älä vaan siitä mene. Ja sitten katsotaan, että jos me saatais sinne taustalle justiin vaikka vassista tai jostain vastaavasta jotakin kivaa. Se meni vinohon! Pelille ja sitten hakkaa niin kauan se kuollaan. Damn. Kuinka pahoin se meni vinohon. Ei, no se mahtuu siihen vielä. Yes, Se on aivan eri. Laita se teipit jo Kiian lättästä tuohon ja Kiian lopuksi leikkaa irti. Joo! Niin mä oon aatellut. Paitsi että mä voisin kyllä niinpä. Okei. Miina! Noin. Niin ehkä se voisi olla toisaalta niinku ihan fiksu vetää niinku tähän vaikka aluksi justiin niinku vaikka perusvassiteipillä. Nuo vaan. Et se on niinku siinä hollilla suurin piirtein. Koska sitten kun se on kuitenkin niinku... Ei kun nyt se meinaa mennä väärälle puolelle. Tuolle puolelle. Meinaa olla sekaasin. Nuon ja... Onko pelilive? Joo, Jonilla on tuossa peli kesken. Laita teipit jokin ja länttää sit tuohonkin ja lopuksi leikkaa irti. Niinpä. You know what to do, Satu. Okei. Siinä on nyt ajatus. Mä varmaan vedän vain sen liimalla kiinni, mutta noin. Mutta mä haluan nyt näyttää teille, kuulkaas, yhden aivan törkiän, upian ja hienon vassiteipin, mitä me voitaisiin nyt käyttää. Mä oon näyttänyt mun mielestä Poffin yhdessä lives, mutta tää on niin ihana pet-teippi My India Companylta. Tässä on niinku holofoilihärpäkkehiä ja sitten kaikkia näitä kukkajuttuja. Nämä on yksistään tosi ihania, mutta nämä sakset varsinkin on aivan törkiän upiat. Oh, man I say. Mä en tiedä, menisikö tää tonne taustalle. Vai onko se vähän liian samanmoinen? Pitäisikö... No tuo olisi jännä. Tuo olisi kyllä hieno kohta. Mitäs tuo sanoo? No en mä tiedä tuosta oikein. Tuolla on noita muitakin. Niin oikeasti mä itse on nyt tajunnut vasta kun toi Tiia My India Companylta kysyi, että rupeasinko tekemään niitä tilausten yhteydessä olevia freebieitä. Niin mä oon itse aiemmin vaan ostanut niinku tuolta My India Companylta noita Jibunin kalentereita, jos on ollut tarvetta YMS. Niin sitten sen jälkeen, kun ruvettiin tuollaista pientä yhteistyötä tuossa värkkäämähän, niin sitten niin kun mä ekaa kertaa oikeasti niin kattelin ne sivut läpi. Ja mä olin vähän silleen, niin kun, että monet niistä myyntikuvistakin niin oli vähän sellaisia, että ei niistä oikein osannut niin hokatakaan, että minkä muosia nämä on nämä teipit.
Mut sitten kun niitä osti ja näin, niin oli aivan törkeän kiva huomata, että ei juma, nää on mukavia. Eri moosia, eri koos. Hei, mitäs tuolla on? Hei, mikäs tuo on? Tuo vois muuten mennä. Tää on kans toinen. Tuohon kirjasivun brushoa taustalle, tai sit mikä toi teit siihen päälle. Niin, sitten toinen on, mistä mä tykkäsin tosi lujaa, niin tällainen justiin vähän niinku junkkikseen ja artteiluun ja tällaiseen sopiva teippi. Nämä on taikkuliteippejä. Aivan jäätävän ihania. Ja näissä on niinku kiva mun mielestä se, että näistä justiin voi leikata. Me voitaisiin itse asiassa käyttää vaikka tuosta alusta tuo ensimmäinen. Tuolta. Otahan vaikka tuosta nuo ja kokeillahan sitä. Mä voin käydä kattoo. Missäs on? Minne meni guminauha? No en mä nyt jaksa etsiä. Niin kokeillaanpa sitä. Ja sitten jos se menee tuolla taustalla, niin sitten sen voi niinku laittaa tuohon päälle vaikka. Koska tää on kuitenkin niinku tämmönen, tiettäkö, niinku läpinäkyvä toi petteippi. No on se aivan kiva tuolla taustallakin, joo, ihan jees, mutta... Mä ehkä ennemmin laittaisin sen tuohon päälle. Ja sitten mä haluan nyt vähän verellä tuohon noihin reunoihin vihriää, ei vihreää, kruskia. Sillä että se niinku ihan vähän nostaa tuolta. Niin, joo, sitten suoraan eteenpäin. Ota tuolta tuo Niin nopeasti virtasen eteenpäin vaan. distressi. Ei kannata sen tankinkin Niin se nostaa sitä sitten vähän tuosta ja sitten jos ei oikein keksitä tuolla mitään, niin siihen nyt voi nakata vaikka just jotakin dinavakleen juttuja tai jotakin. Sehän on tuo ovi kiinni aikaisemmin. Otan tuon sisäpuolellekin. No niin. Joo, kyllä se vain niinku nousoo sieltä ihan eri lailla. Noi petteipit on tosi ihania. Juuri sain Goodlelulta 3 teipistä samplia. Joo, kyllä! Mäkin oon niinku aivan yllättynyt, kuinka ihania ne oli. Koska nämä on justiin niinku mun ekoja petteippejä. Sitten siellä oliko Jenessä, joka sanoi niistä brussoosta. Ei nyt tuota. Meinaatko? Niin. Mulla on tuo mun suihkittelujuttu tuossa hollilla. Niin kokeillahan. Nyt kyllä mennään niin vaarallisilla vesillä taas, että morjes. En tiedä. Reikki varmaan. Mä haluaisin nyt sitten tosiaan vaikka suurin piirtein, mistähän mä nyt ottaisin tuosta vaikka tuo on siinä hyvä noin, kyllä siihen ei nyt mene, niin mä haluaisin niinku toho. Joo. Joo. Laitaanko jotain toistakin? Eikö mennä vaan? Vaikka keltaista? Mä en tiedä yhtään kuinka tuo kestää, mutta... Niin siellä mihinkä mä äsken Joo. puoltiin kauempaa, niin siellä suunta oli oikea, siinä näytti olevan tunneli. Oh, I like it, mutta mä haluan vielä jotain semmoista kirkkaampaa. Pitäisikö Tää vaikka tuosta reittiä ampumatta ja me ei ampuisi sitä niin paljon? Yllättävän hyvin kestää toi vanha paperi, mitä ihmettä. Joo, tuonne nuo. Noniin. Joo. Noniin, hyvä. Nyt ei ruikita sen enempää. Pois. Oota vähän. Voisin antaa sille pikkuusen lämpöä ehkä. Voi paska, mun pitäisi päivittää tuo nettisivukki. Mä kyllä nyt aloitin aivan liian myöhään. Mä otan vähän lämpöä ja katsotaan, että jos mä saisin siihen niinku... Kuinka tää on tää pöytä niinku aivan Hei, ai niin, mä unohdin muuten. Kattokaas mitä löysin keskiseltä. Aivan ylikiva tällaisia pitsijuttuja. Kuinkas nää saa pois tuolta? Näissä on niinku tarra toisella puolella. Oh my god. Mä en oo testannut näitä vielä kertaakaan, mutta aivan ylikivoja. Pitäisikö meidän läntätä tuohon?
kun ei niistä ole paljon hyötyä, niin siinä vähän Voitaisiin kokeilla. mutta ne voi, jos ne ei ammu sitä breittiä, minkä ne totta kai automaattisesti tekee, niin se ei Noin. ammu meitä niin nopeasti. Se jos ne sais tohon noin. Joo, kokeillaanpa. Mä en oo testannut tätä ennemmin. Niin älä breittiä ainakaan ammu. Karokin, jos käy keskisellä, niin ehdottomasti suosittelen ostamahan kuule. Tää oli, mitähän tää maksoi? 2,5 € tuollainen paketti. Amstrasin mustaa heti 2. Laittaa se nyt tuohon. Onpa hyvän tuntuinen liima, by the way. Onko se? No se täytyy olla viholliset. Oi että tää Ammun nää. Tänne pitäisi pitänyt ehkä opiskella, että kuinka niinku kannattaa saada nuo irti nuo kaikki tuosta. Tai sitten se, että toinen menee kokeilemaan, mitä siellä edes tapahtuu. No niin. Joo, meillä on yksi Kyllä se näköjään lähtö ihan netisti siitä sitten. kuolin. Otetaanpa se tuohon noin. Voidaan nyt saada muut sitten jossain takaisin. Luon. Ja sitten katsotaan, mitä tämä nyt sanoo. Back. Joo, voi ei! I like it. Kyllä. Sitten mä otan ihan kyllä perusliimaa. Mulla on pyörinyt se liima nyt tässä johonkin, mutta mihinhän se on? Ootkohan tuo? Naurettaako kuuntella tuota Joni? Älä. Sitten mä yritän olla niinku kuuntelematta, kun se toinen kuoloo siinä koko ajan ja sitten itse yritän selittää ja sitten toinen selittää tuosta toista asiaa. Se on aivan niinku 2 puhelua kuuntelis kerralla. Sellaista se on meillä. Me oltiin siellä uimassa, niin mun piti muuten toimittaakin teille, niin oli pokamaukiaa. Mä haluan, että tuo näkyy ihan vähän toi musta. Ei toi nyt kuivanut, mutta oli sellainen nepsä. Okei, kyllä. Ja sitten mä vähän leikkaan muotoilen tästä petteipistä, niin minkä mä haluan lisätä tuohon kans. Nämä on vähän niin kuin silleen, tiedättekö, siirtotarroja olevanansa. Mut sitten nää saa niinku itse leikata näistä. Ja vaikka nämä on vähän tällaisia maitolasin näköisiä nämä petteipit, niin ei näistä oikeastaan se jää niinku mitään näkyvihin sitten, kun sen siihen paperihin laittaa. Okei. No niin. Sitten. Mä haluan laittaa tuon vähän niinku tohon alle. Niin menisiköhän tää sitten tohon yläpuolelle. Ai niin, en oo kyllä yhtään, mutta se näkyy. Olisiko niinku vaikka noin? Tää tulla Vladia sitten vastaamaan niin näkyy. Kyllä. Mutta ei se pahalle kuulosta. Kuulostaa kivalle sillä, että on ihana, kun teillä on molemmilla omia juttuja, mitä saa tehdä. Siis tiedätkö justihin tuo on niinku sillä lailla, että mä tykkään siitä, että tää askartelunurkka on niinku tässä olohuoneessa. Et jos ajattelis, että meillä olisi niinku, erilliset kämpät, että tyyliin mulla olisi askartelukämppä, jos vaikka joku pelikämppä, että meillä olisi niinku, me asutaan niinku siis kaksiossa nytte. Ylläri, ootte meillä kylässä, niin ootte nyt kaksiossa. Niin, siis ei se olisi kivaa, koska niinku, tää on jotenkin mukavaa sillä lailla, että vaikka Jonikin tuossa värkkää niinku aivan omiansa ja näin, niin silti mä niinku värkkään tässä alle metrin päässä kans omiani, niin sitten voi niinku koko ajan kuitenkin jutella toisen kanssa, ja sitten siinä on se, että Jonikin on niinku yllättävän hyvin hollilla siitä, että mitä mä tässä niinku puuhaan, että kyllä se tietää mitä on plannerointi ja mitä kaikkia mahdollista, niin se on niinku ihanaa, että mä oon niinku aika hyvin perillä siitä, mitä se touhuaa tuolla, ja sitten niinku, että mitä mä touhuan tässä. No niin, apua. On paka. Mulla on niinku kynnäkki ja mä en saa sitä. Noniin. Saisinko mä sen tuohon jotenkin nätisti? Ammutaanko? No tuossa pitsin päällä se näkyy. Saisinko mä otan sen siitä pois? No, parempi. Nuon. Ja. Hetkonen. Joo. Tiedettiinkö me nyt kuolin. Mut katsokaa nyt kuinka niinku näkymättömäksi tuo jää tuohon. Eihän tuohon jää oikeastaan se mitään näkyvihin. I like it. No joo.
Nyt pitää... Mun on niin kuuma. Joo. Tämä oli nyt vähän tällainen tämä live. Kello on oikeasti 10, mun pitää vielä päivittää verkkokauppa, että on 12 uutuustarrat ostettavissa. Yes. Mä menen varmaan älästi suihku seuraavaksi. Me kerittiin tehdä tuo yksi juttu laimentavien asianhaarojen vuoksi. Minä pahoittelen tästä. Tämä oli aika nyt sekametelisoppa tämä live, oikeasti. Ja eikö Kudlelu ole suomalainen? Eikö? Mulle suuttuu sekä lapsi että mies, jos jotain heille... Jaa. Niin, elikkä siis oikeasti tämän illan live oli nyt tässä, koska mun on pakko ruveta niinku laittaa tää pöytä ensinnäkin ja sitten oikeasti ruveta tekemään vielä vähän hommia. Mutta kello 12 löytyy uusia tarroja Mimmilasopista www.mimmilasop.fi tai mimmilasop.fi. Ja suosittelen osallistumaan tulevalla viikolla Paperimaailman kesäleirihin. Ne muijat on laittanut aika pirusti aikaa siihen leirin värkkäämiseen. On sen näköistä ohjelmaa, että siellä on mietitty enemmänkin kuin yhden kerran, niin kuin tämä muija tänä iltana. niin. Mihinkä tuo meni tuo korkki? Niin, kiitoksia ja anteeksi mun sekoilu oikeasti. Ja me saatiin tasan yksi ruikkuunen perkule. Ei kun 2. Mihinkä se meni se toinen? Mihinkä mä sen länttäsin? Me saatiin 2. Jumaleissaan naiset, me saatiin 2. Niin, kyllä. Kiitoksia ja ihana kun olitte täällä ja mä toivon aivan yli ihanaa tulevaa viikkoa teille. Ja joo, en mä nyt keksi taas mitään muuta kuin, että ootte ihania oikeesti. Oli niin mukava nähdä teitä kaikkia pitkästä aikaa ja sekoilla tällä lailla vähän niinku silleen, mitä Mimmillä on. Joo. Kiitos, ootte ihania. Hei, Planners of Finlandissa jatkuu nyt seuraavaksi Annan ja Karon pannulive. Tervetuloa sinne julistamaan Pridea. Planners of Finland, olen siellä itsekin ylläpitäjänä. Jos joku sinne nyt pyytää jäsenyyttä, niin mä hyväksyn saman tien. Niin, tervetuloa ja ihanaa sunnuntai jatkoa ja see you later guys. Heistä!